Maikolan talo sijaitsee Nurmeksen Lipinlahdessa ja toimii Nurmeksen evankelisen opiston Ystävät ry:n kurssi-, kokous- ja juhlatilana. Talon energiatuotantojärjestelmä on viime vuosina päivitetty ensin maalämpöön, minkä lisäksi rakennukseen asennettiin kesällä 2017 aurinkosähköjärjestelmä lisäämään energiaomavaraisuutta. Järjestelmä on siten tavanomaisesta poikkeava, että se sisältää litium-ioniakun, jolla tasataan sähkön tuotannon ja kulutuksen huippuja. Täällä Lipinlahdessa kävi kohti vähähiilistä kylää tai vähähiilisiä kyliä kiertämässä paikkoja ympäristöministeriön energianeuvoja. Ja sitten muistan vielä, kuinka hänen siinä paperissaan sanotaan, että aurinkoenergiaa kannattaisi ehkä ajatella. Ja ajattelin, että me saadaankin tästä ehkä hyvä tämä uusi LEADER-hanke. Sitten oltiin yhteydessä Pikes Oy:hyn ja sitten myöskin Karelia ammattikorkeakouluun Joensuussa. Ja koko asiantuntemus tuli tietenkin sitten heiltä. Ja kyllä kai se tuli tämän Power ja biomassasta hankkeen myötä myöskin. Ilman LEADER-hanketta, ilman Pikesiä ja ilman Karelia ammattikorkeakoulua, niin tämä hanke ei olisi toteutunut. Me halutaan olla niin uniikkeja, että kenellä Pohjois-Karjalassa ei akkuja vielä ole eikä koko Suomessa oikein monella vielä. Ja se, että voidaan olla mallina ja rohkaisuna muille. Aurinkosähköjärjestelmän hankintaprosessi käynnistyy järjestelmän mitoituksella ja potentiaalisten laitetoimittajien kartoituksella. Mitoitus on suunnitteluvaiheen tärkein osuus ja se tehdään yleensä kesäajan tuntikohtaisen sähkönkulutuksen ja aurinkosähkön tuotantoennusteen perusteella. Tavoitteena on, että suurin osa tuotetusta sähköstä kuluu suoraan omassa kiinteistössä. Ylijäävä sähkö myydään sähköyhtiölle, mutta sähkön käyttö itse on taloudellisesti kannattavampaa. Akun käyttö järjestelmän osana lisää sähkön omakäyttöastetta, minkä ansiosta aurinkosähköjärjestelmä voidaan järkevästi mitoittaa hieman suuremmaksi. Katolle asennettavan järjestelmän tuotantoennusteen laskemisessa huomioidaan muun muassa katon ilmansuunta, kallistuskulma ja mahdolliset varjostukset. Simulointiohjelmilla mitoitus voidaan tehdä tuntikohtaisten tuotantoarvioiden perusteella, jolloin tulos on tarkempi. Suunnittelun ja hankinnan kilpailutuksen jälkeen oli aika siirtyä asennusvaiheeseen. Asennuksesta vastasi aurinkosähköjärjestelmien toimituksiin erikoistunut Solar Pro Oy. No, asennus koostuu siitä, että laitetaan paneelit katolle niin, että ensin laitetaan kattoon kattotyypistä riippuen niin joko ruuvit tai jonkunnäköiset kattokoukut. Sitten laitetaan kiskot ja paneelit, sitten on kaapeleiden veto, inverteriasennus ja sitten sähköjen kytkentä sähköpääkeskukselle ja sitten paneeleille tai inverterille. Noin 10 paneelin järjestelmän pystyy laittamaan yhdessä päivässä, mutta sitten kun mennään esimerkiksi tänne 5 kilowatin koko luokkaan, niin se on melkein se pari päivää. Tämä on akkukohde, niin tässä se on vähän pienempi se asennuksen osuus, koska ne akut on sen verran arvokkaita. Varmaan niin kuin kaikki vaikuttaa, että sähköautot kun yleistyy, niin samoja litium-ioni-akkuja käytetään niissä, niin todennäköisesti sitten tulee akkujen hinta alemmaksi, kun kysyntää on enemmän. No kyllähän Suomessa potentiaalia on ihan valtavasti, jos miettii naapurimaita, Baltiaa, Ruotsia, Norjaa, Tanskaa ja Pohjois-Saksaa, niin kyllä me ollaan vielä ihan promilleluokassa Suomessa. Aurinkopaneelit tuottavat tasavirtaa, jonka inverteri muuttaa kiinteistölle sopivaksi vaihtovirraksi. Tässä tapauksessa akkua varten tarvitaan niin sanottu hybridi-inverteri, joka ohjaa sähkön syöttöä tilanteesta riippuen joko kiinteistön oman kulutukseen, akun lataamiseen tai sähköverkkoon. Akku toimii aurinkosähkön puskurivarastona siten, että se varastoi kiinteistön kulutuksesta ylijäävän aurinkosähkön ja purkaa sen jälleen, kun kulutus kasvaa suuremmaksi kuin tuotanto. Akku mahdollistaa siis aurinkosähkön käytön esimerkiksi iltaisin ja lisää siten energiaomavaraisuutta. Verkkoon kytketyissä kohteissa akkujen käyttö aurinkosähköjärjestelmien osana on Suomessa vielä hyvin harvinaista, joten Haikolan talo toimii asennuksen myötä uuden teknologian esimerkkikohteena, josta saadaan tärkeää käytännön kokemusta ja tietoa tekniikan toimivuudesta.